Aksel viihtyy merimiehenä hyvin. Hän pestautui laivalle jo 16-vuotiaana ja toimi silloin kevytmatruusina. Vuosien varrella hän on noussut arvoasteikossa ja purjehtii nyt toisena perämiehenä, eli konstaapelina, kuten sanotaan. Hänen tehtäviinsä kuuluu muun muassa laivan muonavarastojen valvonta. Laiva on maannut satamassa jo muutaman viikon. Kauppalaivasto oli merkittävä työnantaja. Vuonna 1783 pohjalaiskaupunkien varustamot palkkasivat 38 kapteenia ja perämiestä sekä 457 muuta miehistön jäsentä. Merimiehet muodostivat merkittävän osan rannikkokaupunkien väestöstä. Elämä laivalla oli kovaa, vaativaa ja usein hyvinkin vaarallista. Siitä huolimatta kapteenit ottivat silloin tällöin vaimonsa mukaan. Jos matka oli lyhyempi, mukaan saatettiin ottaa koko perhe. Matkojen aikana syntyi lapsia ja osa heistä sai nimensä laivan tai syntymäpaikan mukaan. Suomalainen merenkulkulainsäädäntö määräsi, mitä merimiehen tuli saada laivalla syödäkseen. Kapteenin työpaikkaruokailu näytti kuitenkin ylelliseltä verrattuna siihen, mitä tavalliset merimiehet saattoivat lautaselleen odottaa. Suuret purjelaivat kuljettivat mukanaan suurimman osan muonasta aina kotisatamasta asti. Pitkille matkoille otettiin myös eläviä eläimiä, jotka teurastettiin matkan edetessä. Näin saatiin hieman vaihtelua säilötylle, suolatulle tai savustetulle lihalle. Laivalla asui suhteellisen mukavasti vain päällystö. Kapteenin hytissä saattoi olla kaakeliuuni ja kuivakäymälä. Kapteenin pieni eriö oli joskus suorassa yhteydessä mereen. Miehistö majoitettiin fokkamaston takana olevaan yhteistilaan. Siellä oli ylä- ja alapunkat, mutta yleensä ei pöytiä. Alapunkkien vieressä seisovissa merimiesarkuissa oli merimiesten kaikki matkatavarat. Kapteenin on vaikea löytää lastia, mutta paluumatkan tekeminen ruuma tyhjänä ei kannata. Laivan makuuttaminen pitkiä aikoja satamassa ei kuitenkaan tee hyvää miehistön moraalille. Juuri eilen nuori Gustav, joka pestautui laivalle samaan aikaan kuin Aksel, otti ja karkasi, mutta satamapoliisi sai hänet saman tien kiinni. Aksel miettii, minkälainen rangaistus poikaa mahtaa odottaa tällä kertaa. Onneksi juuri tämä kapteeni on rehti, suoraselkäinen mies. Suurin osa pohjalaisalusten miehistöstä oli maakunnan omia poikia ja miehiä. Kapteenit saattoivat tosin olla muualta. Pitkillä matkoilla sattui ja tapahtui, oli kuolemantapauksia ja karkaamisia, ja siksi kotisatamaan palaavan laivan miehistö oli kokoonpanoltaan joskus hieman yllättävä. Kapteeni nimitti usein yövahdin varmistamaan, ettei laivalta päässyt pimeyden turvin karkaamaan. Aina ei yövahti pystynyt karkaamista estämään, ja joskus yövahti itse lähti karkulaisen mukaan seikkailemaan. Suomalaisilla ja ruotsalaisilla merimiehillä oli kansainvälisesti hyvä maine, eikä uuden pestin löytäminen tuottanut yleensä vaikeuksia, oltiinpa missä päin maailmaa tahansa. Monet kuitenkin katosivat omille teilleen jäljettömiin. Ajan mittaan heidät kirjattiin virallisesti kirkonkirjoissa kadonneiksi.